ajatuksia toinen toistaan synkempiä, enkä pysty oikein muuta kuvaa rypenis. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisten nimi on Jan Loksi ja tervetuloa uuteen videoon pariin. Tämä video aiheena on, että nyt on pelipäivä ja TikTokin liven palun on, no, milloin mä olen ajatellut, että milloin mä palaan. No, piti lokakuussa palata, mutta minä ajattelin jo aikaisemmin palata. Minä palaan 8. päivä syyskuuta. Kello 17. Ja mun TikTokin livet on tästä siitä päivästä lähtien vaan perjantaista sunnuntaihin. Eli 3 päivää vaan. Ja Tuben livet on sitten joka päivä. Ja joo, nyt on tosiaan pelipäivä. Pelaan Wolfensteinin niin pitkällä kuin jaksaa. Mä olen nyt aika pitkällä. Mä olen vasta vaan tunnin pelannut. Joo. Näin on. Tänään on vaan 2 videoa. Huomenna tulee taas vitsin pitkä video. Näin pitki, tai siis monta videota. Tulee huomenna. En tiedä saanko minä tänään. Jos mulla tänään on se livestriimi, niin voisin pelata sitä live aikana. Ja sama vaikka tulisi kysymys, että mitä pelaat kysymystä, niin en vastaa. Joo. Voitte sitten käydä myöhemmin katsomassa Mr. Jojopa pelaa kanavalla. Näin on. Ja joo. Tällä ensi viikolla tulee taas muuta aiheisia videoita. Ainakin. Ehkä. Mä olen alannut taas tekemään aktiivisesti näitä muuta videoita. En tiedä miksi. Jos sä haluat, niin sä teet. Sitten kun ollaan raahannut kamat tonne mun uuteen kämppään, niin mä kysyn teille, että saanko minäkin tulla takaisin sinne kyläilemään? Tähän kämpään. En ole sitä muuta iltana siellä uudessa kämpässä, onkin siitä vanhassa kämpässä. En tiedä. Mut joo. Mä jatkan nyt pelivideoiden nauhoittelua ja Wolfenstein juttuja, että nähdään tän illan nimessä. Se on moro. Tilaa kanavaa.